Sitä ei vittu tiiä. Ei se vaan aina on niin itestään sanottu vittu se hommakaan, että siellä vittu ammut vaan jonkun äijän, joka on vittu selkeä alimassa. Se ei vaan oo niin. Rauhassa. Vittu. Siinä vaan viiestä mennään. Yhteen tullaan. Lähinnä nyt ei olla edes erottu. Miehen heitän tuonne valoon. Työmeette sinne minne halluta. Miehen heitän tuosta yli. Seuraan tätä Tommi te kätti. Se on Tommi se kissa. Se haluu tulla takaisinpäin. Mie annan sille tilaa liikkua. Jo mukaan meidän suhde on huonolla tavalla. Mutta me koko ajan katoo mihin tuonne haluu mennä. Menoksi. Menoksi ollaan menossa isossa hiekassa ehkä. Talo tuli isossa hiekassa pois. Talo kerpeis, talo osaa iso osa. Että isossa osassa on ollut koko minun elämässä tää. Että talo lähti viime. Poker face, tuolla ehkä. Poker face, tuolla. Onko se ollut tuolla talossa vai missään se on ollut? Minä käyn niin paljon tästä, kun minulla ei ole, kun isä ei ollut lasimestari, niin ei paljon näe ainakaan, ja mitä voisi olla. Tämä on hyvä. Nyt vaan heri. Hyvin alko menemään siitä, kun minä aloin teille kertomaan tästä tädistä, että tiedähän, että mitenkä se sitten vaikutti tähän hommaan, mutta tosi hyvä homma sitten, että Anttukin sitä vaan sitä niitä kotkahuudeita tuli vaan tänne pellaamaan, ja elämä on nyt niin kohdellut silleen, että on tullut tänne pellaamaan. Että elämä kohteli silleen, että pystyi pellaamaan. Vittukö se tuli sieltä grillit? Tää tällä paseista ehkä tuota kiristä saa. Tuohan tuli näköjään jätkä. Se ettei kaarille, että ei tuota pysty vaan itse tappamaan. Että mitenkä tuohonkaan reagoit, jos jätkä on niin hullu, että tota, eihän tuomista jätkä voi ottaa. Että äijä vaan tulee ja vittu ampuu sieltä. Suoraan elimistöön. Sitä en oo... Tuo